No niin, tervetuloa taas Pläkkäreiden remmiin tänne Pornosten kirkolle. Viime videossa me hääräiltiin tuolla räystään alla pellityksiä ja listotuksia ja tehtiin jalkarännit. Ja nyt ollaan sitten siinä pisteessä tällä puolella, että täällä alkaa olla paria hassua ikkunalistaa vailla valmista kaikin puolen. Kattoluukutkin piti tehdä käsin, koska ne ei ole standardin mittaisia, ne on eri kokoisia kuin normaalisti, niin ne on jouduttu paikan päällä tehdä ihan käsityönä silleistä pellistä. Kuten lähes kaikki muukin täällä on tämmösiä suojapeltejä noille luonnonkiville ja ikkunapellit on tehty kans tommosella vähän poikkeavalla tyylillä, että siellä kerkee tai kestää vähän luntakin seisoa päällä ennen kuin pääsee falskaamaan vedet. No niin, ja täällä ollaan sitten jo vähän päässyt sään armoille kuparit, niin se alkanut jo vähän värjääntymään. Toki täällä on myös vähän hikoiltu ja makoiltu, niin alkaa hikikin patinoi kivasti, mutta tämmöiseksi se pikkuhiljaa sitten ensiksi värjääntyy, ensin tummuu kiilto pois ja ruskistuu ja sen jälkeen se alkaa, täälläkin alkaa jo vähän vihertymäänkin joku, täällä on sen verran sääsuojaa pitkin valuu vähän likasta vettä, niin nopeutuu huomattavasti tämä patinoituminenkin tässä. Me ollaan nyt saavuttu tänne toiselle puolelle ja täällä sama homma kuin tuolla toisella, että täällä on 4 kappaletta näitä tämmösiä laatikoita ja jokaisen päälle tehdään samalla lailla ne pellitykset, laitetaan listat ja samoin noihin ikkunoihin. Ei tässä sen kummempaa, sama homma kuin tuolla toisella, se on jo kerran tehty, niin helppo nakki. Työkalujen esittelyä. Näillä on semmonen tarina, kun oltiin noin 3 vuotta sitten Janinkaa Loviisassa työmaalla ja tuli semmonen ahas paikka, että piti räystään alle saada taivutettu peltiin, niin lyhennettiin sitten vähän läyskäreitä, että mahtui tekemään, mutta aika huonolla lopputuloksella. Kyllä normaalit olisi ollut kumminkin paremmat, mutta pahan päivän varalta löytyy tämmöset täältä pakista. Nää on niinku normaali pituiset, kun näistä vähän on lähtenyt. Mut ainakin sen huomaa näistä lyhkäsemmistä, että tietenkin kun vartta on vähemmän, niin silloin ne on jäykemmätkin. Niin kyllä ne on vähän turhan jäykät. Eli ei jatko. No niin, meikäläisen pakista löytyi tämmönen. Tää nyt ei ole niin tiukka kaarisauma, mutta tuolla yläkatolla oli semmosia tosi tiukkoja kaaria, mihin ei pystynyt tavan näillä tuplatongeilla mahtunut kääntämään. Se oli kattoa vastassa vaikka mitä, niin otin rälläkän kauniiseen käteen ja tein tämmöset minituplatongit itselleni, niin näillä sai sitten semmosia tosi tiukkoja kaaria, sai käänneltyä tuplasaumaan, niin en tiedä tuleeko tämän työmaan jälkeen käyttöä, mutta pistetään tuonne autoon talteen ja käytetään aina tarpeen tullessa, mutta itse tein ja säästin ja homma rokkaa.